Delimax-mehukoneen viikkopuhdistus. Aseta tyhjä astia annostelupään alle. Ota lämmintä 40–50 asteista vettä 2 astiaan. Irrota mehutiiviste pussista mehutiivisteletku. Mehutiivisteletkun pikaliitin ei saa osua maahan. Huuhtele liitin toisessa vesiastiassa. Laita liitin tämän jälkeen toiseen vesiastiaan. Paina tuotenappia niin kauan, että tuoteletku on puhdas ja annostelusuuttimista tulee puhdasta vettä. Tuoteletkuun ei saa imeä ilmaa. Kiinnitä mehutiivisteletku takaisin mehutiivistepussiin ja paina tuotenapista niin kauan, että vesi muuttuu mehuksi. Toista puhdistus kaikille mehuille. Pese tippa-allas astianpesukoneessa joka päivä. Pyyhi näytöstä ja mehukoneesta mehuroiskeet mikrokuituliinalla joka päivä. Kirjaa viikkopesu mehukoneen puhdistuskalenteriin.